when we were made. It was no accident. Yeah. We were tangled up like branches in the flight. Jees, hyvä Maija! You've got me in the chokehold. You've got me in the chokehold. You've got me. You've got me in a chokehold. You got me in chokehold. You've got me in chokehold. Päivää, että pätkähti. Kukas siellä seisoo ja mistä päin? Täällä seisoo Jami Jämsästä. All right, Jami. Se oli todella tiukkaa toimitusta. Mä ehkä jopa säikähdin vähän. Se saattaa olla ainoa syy, miksi mä Hyvä, en... se oli tarkoitus. Yes. Lähes kastelin itseni. Kiitos. Joo, ihan mahtavaa. Sieltä tuli Grovlitkin upeasti, mutta mä käännyin jo ennen niitä, koska myös se aikaisempi meininki oli todella makeeta. Ja kyllä bändikin näyttää kaikenlaiseen niin kuin taittuvan. Kiitos vaan. Mut joo, siis toi intensiteetti, toi sun soundi, toi jotenkin koko biisi valinta ja toi meininki, niin se todella tuli se semmoinen, joka sit näki, kun sä olit siellä, sä teit kaikkea tällaista vielä, niin se tavallaan kuului siitä sun soundista ihan mielettömän hienosti. Se oli ihan kuin olisi ollut niin kuin keikalla. Mitä sä haet tästä kisasta? Mä haluan esiintymiskokemusta. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä laulan bändin kanssa ja mä oon itekseen semmoista suihkulaulamista harrastanut ja semmoista niinku itekseen tekemistä ja nyt on ehkä oppinut ennä seisomaan se oma itsensä ja oma äänen takana, niin sen takia ollaan nyt täällä. Ihan mahtavaa! Tule mun joukkueeseen! Tule mun joukkueeseen! Toi oli mun mielestä niinku semmoinen hyvin taiteellinen veto. Kuuli heti, että sä olit niinku tosi sisällä tossa musassa. Ja mun mielestä olisi siisti toteuttaa sun kanssa lisää samantyyppistä, ehkä pienillä twisteillä. Mulla on oikeasti vankka usko, että tämän tyyppisellä vedolla voi mennä tosi pitkälle tässä kabas. Plus mä dikkaan noista sun barefooteista. Itselläni samanlaista, kun harrastan frisbee-golfia ja nyt kaikki naiset kääntää kanavaa. Mutta tervetuloa mun jengiin. Kiitos, Artti. Siis olipa äärimmäisen viehättävä veto. Mä huomasin olevani ihan semmosessa niinku kihelmöivässä innossa. Sulla on tosi omintakeinen ja mielenkiintoinen ääni ja erittäin onnekkaat kylppärilaatat, jos ne pääsee tollasta kuuntelemaan. Koska toi kuulosti mulle siltä, että sä oot vuosikaudet könynnyt eri klubeilla ja pubeilla vetämästä tätä juttua. Mä haluan olla se tyyppi, kenen kanssa sä tulet menemään tässä kisassa niin pitkälle, kun sä ikinä vaan itse haluat. Tuliko selväksi? Tuli selväksi. Kiitos paljon. Nyt kun mä oon vähän aikaa tässä sua tsiigaillut, että mä kuulin vähän sun juttelevan, niin ei mua enää yhtään pelota tai säikytä sä. Sähän oot ihan hyvä jäbä. Nyt sä vaan meet sit johonkin näistä tiimeistä ja ratkaisun hetket on käsillä. Tässä on monet hetket mietitty erilaisia kuvioita, että mitä jos joku kääntyy, mitä jos joku ei käänny. Ja jotenkin on sydän kuitenkin ollut yhtä samaa mieltä koko ajan, että mä valitsen Maijan. Sydän on hyvä! Ihanaa! Ihanaa! Ihan huippua!
tuntuu, että hän on hyvin intensiivinen ja jotenkin vetovoimainen siinä laulamisessa. Se oli todella yllättävää, että hän ei ole tehnyt sitä bändin kanssa. Hän on selvästi niin kuin luonnonlahjakkuus tässä suhteessa.